Moi katsojat ja tervetuloa katsomaan tätä mun YouTube-kanavaa uutta videota. Tässä videossa mä vähän esittelen tätä kanavaa, että tähän mä laitan matkailuvideoita ja muita, mitä mä käyn monissa tapahtumissa ja muualla reissussa. Mä oon tehnyt kirahvipaita kanavalle, esimerkiksi maantiepyöräilyvideoita ja sellaista, ihan ulkona liikkumista ja muuta. Että tänne tulee sen tyyppistä sisältöä enemmän, koska en halua laittaa kaikkia sarjoja yhdelle kanavalle, ettei tule niin sekamelskaa siitä samasta kanavasta. Niin tervetuloa tätä kanavaa katsomaan, mutta mennään nyt ihan tähän videoon. Eli tuossa näkyy tuo mun Lapista ottama kuva, jossa näkyy tuo poro. Niin tuo poro oli tuossa tiellä ja siitä otin tosiaan kuvaa. Esimerkiksi tämän tyyppisiä videoita tai muita vlogeja, läpikäyntejä voin tänne tehdä ja samalla näissä tutuille ja muille katsojille viestiä, että millaista sisältöä mahdollisesti on tulossa myös. Ja sitten seuraavana tuossa näkyy tuo mun aiempi matkailukuva, että tuo eduskuntatalo edestä, niin tuolla näkyy aika kehnosti kyllä, mutta kuitenkin nuo pilarit tuolla takana, niin ne on eduskuntatalo siitä edestä. Ja tossa olin tuolla, junalla menin tonne ja siellä näkyy, mulla oli videokamera mukana. Niin ton tyylistä sisältöä esimerkiksi tälle kanavalle meinaan laittaa. Ja tosiaan käy myös ulkomailla toisinaan, niin mahdollisesti sieltä myös. Ja sitten laivalta ja ihan täältä kotimaan matkailusta aivan paljon. Ja niistä pyöräilyvideoita myös, niin tervetuloa tänne kanavalle ja tervetuloa katsomaan ihan seuraavaa videota. Kiitoksia tämän videon katsomisesta ja laita kanava tilaukseen.